Se on ulkona toi paljon puhuttu kuuluisa nollakeli. Täällä kopissa on 37 ja se on oikein sopiva. Se on hyvä. Joo. Se on terveen ihmisen normaali ruumiin lämpö. Nollakeli ei oo mitään. Vähän jos töitä teet, niin heti on hikiä, jos huilaat, niin sitten tulee taas kyli. Nolla on nolla. Nolla ei oo mitään. Joo. Jaha. Siellä tulee herra iso. Herra sadan päämies. Herra kouhia tulee paikalle. Tähän asiaan hyvä. Kai sillä jotain perkeleen tärkeetä asiaa on. Lisää lämpöä koppiin! Ei olis tarvinnut, ei me täällä kauaa ehditä vanhene. Joo. Kouhia piiskaa saada. Ainakaan ei viitteinen teloko!